Moi vaan kaikille ja tervetuloa kokkikerhoon. Minä olen Mare, koko nimeltään Mare Kinanen ja toimin tämän kokkikerhon ohjaajana. Ja pääset aina viikon välein kokkaamaan tänne minun keittiöni yhdessä minun kanssani. Tänään me tehdään muffiineja, joihin laitetaan kasviksia sekaan. Katsotaan miten se tapahtuu. Mutta ennen kuin me päästään tekemään keittiöhommia noin yleensäkään, niin on kaksi tärkeää asiaa, josta pitää huolehtia. Ja se ensimmäinen on kädet. Aina kun lähdetään tekemään ruokaa, niin pestään kädet oikein huolellisesti, niin ei tartu mitään pöpöjä tai muita sinne ruoka-aineisiin, vaan kaikki pysyy puhtaana ja on turvallista tehdä sitä ruokaa. Ja toinen asia on hiukset. Jos sinulla on tällaiset hiukset kuin minulla, jotka ovat pitkät ja leijailevat vähän joka puolelle, niin ne kannattaa sitoa siksi aikaa, kun sinä teet keittiössä töitä. Letille tai jos sinulla on joku huivi tai jopa ihan semmoinen keittiömyssy, niin sellaista kannattaa käyttää. Ja minä nyt laitan näitä vähän letille, niin sitten ei leijaile ne hiukset pitkin poikin. Yleensä me tiedetään kyllä, että hiukset on puhtaita noin pääsääntöisesti, mutta silti on aika kurjaa, jos sieltä omasta ruoasta tai jos on vaikka ravintolassa syömässä tai jossain, niin tulee niitä hiuksia sinne ruokaan, niin se antaa aina vähän semmoisen epämiellyttävän kuvan. Ja siksi on tärkeää aina laittaa ne hiukset kiinni. Ja keittiössä muutenkin kannattaa pitää huolta siitä, että pinnat on puhtaana ja astiat, joilla tehdään ruokaa, on puhtaita ja niin poispäin. Mutta nyt me ollaan valmiita aloittamaan. Ja tehdään tänään siis kasvismuffiineja välipalaksi tai vaikka koko ruuaksi, jos siltä tuntuu. Ennen kuin päästään aloittamaan, niin kannattaa katsoa, että kaikki tarvikkeet ovat käsillä. Tänään me tehdään juustokasvismuffiineja. Ja sitä varten tarvitset taikinan sekoittamista varten kulhon, kuivien aineiden sekoittamista varten toisen kulhon. Lisäksi erilaisia mitta-astioita ja mulla on tässä tämä desilitran mitta, joka on aika hyvä käyttää. Ja lisäksi mulla on tämmöisiä toisenlaisia pieniä mittoja, mutta ihan yhtä hyvin voit käyttää esimerkiksi teelusikkaa tai ruokalusikkaa määrien arvioimiseen. Ihan mitä sattuu sieltä kotoa löytymään, niin niitä käytetään. Leikkuulauta ja veitsi on hyvä olla olemassa. Ja lisäksi jos haluat tarkasti niitä määriä jotenkin punnita, niin keittiövaaka on aivan oivallinen siihen. Tosi monia asioita pystyy myöskin arvioimaan. Tai esimerkiksi jauhopussissa voi olla kerrottuna, että kuinka monta grammaa esimerkiksi desilitrassa on, niin ne on helppo silloin laskea ja poimia sieltä. Minulla on lisäksi tällainen keittiökello, munakello, jolla voidaan sitten seurata sitä paistoaikaa. Lisäksi tarvitset vielä paistinpannun ja paistinlastan. Ja sitten mä luulen, että meillä on aika lailla tavarat koossa, joita tänään tarvitaan. Seuraavaksi sitten ne ainekset. Ja minä olen tänään kerännyt tänne oikeastaan niitä, mitä kaapista saattaa löytyä. Eli voit hyvin varjoida siellä kotona niitä aineksia, mitä sinne muffineihin laitetaan mukaan. Minulla on täällä tänään jonkun verran parsakaalia, sitten on porkkanaa, punasipuli löytyi ja lisäksi vähän paprikaa. Tämä on suippopaprika, mutta ihan mikä paprika tahansa käy siihen. Näistä saa oikein mukavasti täytettä sinne muffineihin ja niitä kohta ryhdytään pilkkomaan ja valmistelemaan. Lisäksi olen ottanut, kun oli juustosta kyse, niin mulla on täällä tämmöistä niin kuin valmiiksi astettua juustoa olemassa, mutta käy ihan hyvin semmoinen salaattijuusto tai joku muu vastaava, mitä saattaa sieltä kotoa löytyä. Taikinaan tarvitaan vehnäjauhoja. Tämä on leivontakarkea vehnäjauho ja tällä kertaa luomujauho käytettävissä. Ja se luomu tarkoittaa sitä, että siinä voi olla vähemmän sellaisia teollisia jäämiä tai lannoitusjäämiä, mitä ei ehkä muissa ole. Lisäksi leivinjauhetta ja suolaa. Paistamisen
tai kypsyntämiseen tarvitaan tuonne pannulle vähän voita tai sitten öljyä, jompaa kumpaa. On hyvä sinne laittaa, kun valmistellaan nuo kasvikset sitten muuten. Nesteenä mulla on tällä kertaa tämmöistä ruokakermaa. Siihen voi ihan nyt yhtä hyvin laittaa myöskin vaikka jonkun crème fraîche-purkin tai jotakin, mitä siellä jääkaapista löytyy. Tämä oli tämmöinen 15% laktoositon kerma, mutta ihan normikermakin käy. Niitä laittaa. Ja jos ei kerma oikein kuulu sinne omaan ruokavalioon, niin maito sopii tähän ruokaan myös ihan hyvin. Ja lisäksi kananmuni. Ja näitä kun ruvetaan yhdistelemään, niin kyllä me aina yksi taikina saadaan aikaiseksi. Ja aloitetaan ensiksi näistä vihanneksista. Oli parsakaalinuput kannattaa ehkä vähän pienemmäksi vielä laittaa, koska muffiinivuoka on aika pieni. Pieni kuitenkin, niin laitetaan niitä vähän pienemmäksi. Ne menee ihan mukavasti veitsellä leikaten täältä. Ja vähän tulee sellaista murua sekaan, mutta se ei haittaa. Se kaikki voidaan laittaa sinne taikinaan sitten mukaan. Näitä vähän kypsytellään kohta tuolla paistinpannulla pehmeämmäksi. On mukavampi suutuntuma sitten siellä valmiissa ruuassa. No näin. Paprikan olen huudellut jo aikaisemmin, eli aina kun on tämmöisiä vapaasti poimittavia elintarvikkeita ja noin ylipäätänsäkin, niin on aina hyvä niitä joko huudella tai sitten kuoria. Jompikumpi, niin sitten ei tule sieltä mitään ylimääräistä mukaan tänne keittiöön. Ja ihan tämmöisiä, en niin kovin pieneksi näitä pilkkuja. Sitten meillä oli se porkkana. Porkkana voi kätevästi kuoria ja nyt keksinkin ottaa käteeni tämmöisen porkkanan kuorimiseen erinomaisen kuorimaveitsen, mutta ihan yhtä hyvin perunan kuorimaveitsellä tämä asia hoituu. Ja näähän on sitten sellaista tarviketta, nämä kuoret, jotka sitten päätyy tonne biojätteeseen myöhemmin. Porkkana on näistä raaka-aineista ehkä kaikkein kovin, niin sen voi laittaa hyvin semmoisiksi vielä pienemmiksi palasiksi kuin mitä tuossa noin muut palaset on. Ja sen saa helposti kun laittaa siivuihin ja sitten ne siivut vielä vähän toiseen suuntaan pieneksi, sitten vielä toiseen suuntaan, niin tulee semmoista vähän murua, karkeata murua näistä, niin saadaan oikein hyvät sisällöt sitten sinne muffiineihin. Ja vihanneksia noin yleensäkin pitäisi syödä aika paljon päivän aikana, niin tästä tulee jo jonkun verran sitten valmiiksi. Sitten ja laitetaan vielä vähän tätä porkkanaa tänne sekaan. Sitten oli toi punasipuli. Sipuli on vähän sellainen, joka jakaa mielipiteitä. Joku tykkää tosi paljon ja joku ei tykkää ollenkaan sipulista. Joten tässä kohtaa voit sitten miettiä, että tuleeko sinne sinun muffiineisi mukaan sipulia vai jätätkö sen toiseen kertaan. Sipuli kuoritaan myöskin se päällimmäinen kuorikerros siitä pois. Ja tällä kertaa käytän vain puolet tuosta punasipulista. Ja sipuli kun kasvaa sillä tavalla, että se on niin kuin pieni tulppaani tuolla, joka koko ajan lisää vähän kerroksia itsensä, niin se on siinä mielessä helppo pieniä sitten leikkaamalla näin poikkisyin ja sitten vielä pienemmäksi sitten täältä yläkautta. Ja ensin otetaan täältä pintakerrokselta. Voidaan vähän sormella pitää kiinni, mutta varotaan, ettei leikata sormeen samalla. Poikittain ja sitten laitetaan vielä pitkittäin, niin se tulee ne samankokoisina palasina varmasti kuin toi äskeinen porkkanakin sitten käyttöön. Ja
varsinaisesti tämä vihannekset on tässä nyt sitten pilkottuna sen verran, mitä me saadaan tuohon taikinaan laitettua sekaan. Ja seuraavaksi mennään vähän kypsyttelemään näitä vihanneksia. Ja vähitellen tässä pannu alkaa olla kuuma. Mulla on sellainen pannu, että sitä ei koskaan oikeastaan täysille laitetakaan tonne levylle. Eli se on aina sillä vitosella ja se ehkä kestää vähän kauemmin lämmetä, mutta lämpenee sieltä sitten hiljalleen. Ja tällä kertaa minä laitoin tänne vähän voita ja sitten vähän öljyä. Ja sekoittelen niitä sitten keskenänsä. Ja usein silloin kun on varsinkin voita tuolla, niin tämä rupeaa vähän poreilemaan. Ja sitten se tietää, kun se rupeaa poreilemaan, niin sitten rupeaa olemaan jo sopivan lämmintä siellä pannulla. Ja me laitetaan nämä tarvikkeet tänne pannulle. Pannulle vähän kypsymään. Ja niitä voi siellä vähän pyöritellä. Tuleekin oikein mukavan väristä, kun on kirkkaita värejä, niin sellaista ruokaa on aina kiva syödä. Tai ainakin minusta tuntuu siltä. Paistipannulla kun paistetaan ja tehdään ruokaa ylipäätänsäkin, niin kannattaa huomata, että se kahva pysyy siellä lieden puolella. Jos se jää tälle reunan puolelle, niin siihen voi helposti törmätä ja sitten voi vaikka koko pannu kaatua. Eli aina sinne reunan ulkopuolelle, sisäpuolelle niin, että sellaisia vahinkoja ei pääse käymään. Ja sillä välin kun nämä täällä vähän pehmenee, niin me ruvetaan tekemään sitä taikinaa valmiiksi. Ja tässä kohtaa voi jo laittaa uunin päälle. Uuniin tulee 200 astetta lämpöä, niin se on sitten valmiina siinä kohtaa, kun saadaan muffiini, taikinaa ja muu tehty. Minulla on uuni, joka vaatii jonkun aikaa lämmetäkseen, mutta sinulla voi siellä kotona olla toisenlainen uuni, joka on heti lämmin. Esimerkiksi jos käyttää kaasua tai muuta, niin silloin se on suurin piirtein saman tien lämmin, kun se laittaa päällekin. Eli sen mukaan taas minkälainen sulla siellä kotona on se uuni, niin sitten työskentelet sen kanssa. Ja nyt kun ne on näin hyvin jo pehmentynyt tässä matkan varrella, kun ollaan tehty tätä, niin minä laitan jo tämän lieden kiinni. Mulla on tämmönen liesi, joka myöskin kestää aika kauan viilentyä, niin se lämpö riittää siinä. Siinä kyllä näille vihanneksille sitten loppulämpö. Ja siinä myös säästää vähän energiaa sitten, kun huomioi tällaiset seikat. Mutta taas jos siellä kotona on vaikka se kaasu tai sitten semmonen ehkä nykyaikaisempi liesi kuin mitä mulla on käytössä, niin ne on aina heti kuumia ja heti kylmiä, niin täytyy sen lieden mukaan toimia myös siellä keittiössä. Mutta mennään tekemään taikinaa. Ja nyt lähdetään tekemään itse taikinaa. Ja sitä varten otettiin jo aikaisemmin esille erilaisia tarvikkeita ja nyt sitten kootaan niistä oikein hyvä taikina. Otin toisen astian tähän alkuun ja tehdään ensin ne kuivat aineet, laitetaan sinne sekaisin, niin saadaan se osio. Ja ohjassa oli 6 desilitraa vehnäjauhoja. Katsotaan, nyt meni 2, 3, 4, 5 ja 6 desilitraa. Seuraavaksi sinne laitettiin mukaan leivinjauhetta ja nyt on hyvä ottaa joko se teelusikka tai sitten se valmis 15 millilitran mitta käteen. Ja teelusikallinen tai 2 teelusikallista menee tänne leivinjauhetta ja sitten on hyvä muistaa, että silloin kun tätä teelusikkaa käyttää, niin se on oikeastaan semmoinen aika tasainen teelusikallinen siellä
se mitta noin 15 millilitraa, mikä on ton mittatikun mukaan. Ja tällaisia siis 2 sekoitetaan tänne. 2 tasaista teelusikan mittaa. Laitetaan sekaisin. Ja sitten laitetaan vähän suolaa. Tähän ohjeeseen, minkä verran nyt laitetaan, niin se on 1 teelusikallinen suolaa. Ja sekin on sellainen tasainen mitta. Ja laitetaan ne sinne sekaisin. Ja seuraavaksi otetaan ne kosteat aineet. Ensin oli niitä kananmunia. Tähän annokseen tulee 3 kappaletta. 2 jo rikoin sinne aikaisemmin. Yleensä rikon kananmunat aina erilliseen kulhoon ihan sen takia, että huomaan, että meneekö sinne paljon kuoren kappaleita. Ja sitten toinen juttu on se, että se on varmasti tuore se kananmuna, mitä käytetään. Ja nyt täällä on 3 kananmunaa käytettynä. Ja sitten tarvitaan vähän vispilää, että saadaan sitä vähän sekaisin. Näin kananmunat on rikki siellä. Ja sitten tulee sitä ruokakermaa. Ja tällä kertaa laitetaan melkein koko purkillinen tätä ruokakermaa tänne. Tästä tulee vähän isompi taikina, niin silloin se kaipaa myös sitä nestettä vähän enemmän. Ja nyt kun on saatu nesteet ja kuiva-aineet mitattua, niin sitten niitä voidaan ruveta yhdistämään. Ja vispilä on oikein hyvä keino tässä kohtaa niin kuin laittaa sekaisin. Aina vähän kerrallaan niitä jauhoseosta sinne kulhoon ja sitten aina sekoitetaan tasaiseksi. Se saa vähän käsivoimia samalla harjoitettua. Ja se rupeaa olemaan ihan mukavan tasaista. Ja tässä vaiheessa sinne voi lisätä oikeastaan noin paistinpannun juurekset. Ja täällä pannulla oli mukana hieman öljyä, niin otetaan ne kaikki talteen tonne taikinaan. Siinä ei muuta sitten rasvaa tai öljyä tuukkaan, niin kuin ehkä joihinkin toisiin taikinoihin tulee. Mutta se mikä täällä pannulla on, niin se riittää tähän oikein hyvin. Tässä kohtaa on ehkä hyvä vaihtaa toi vispilä tuohon paistilastiin, niin saa käänneltyä ehkä tätä taikinaa sitten paremmin. Ja nyt täältä ei oikeastaan puutukaan enää muuta kuin se juusto. Olisi se palajuusto tai sitten tämmöistä juustoraastetta, niin sekoitetaan sekin sinne vielä mukaan. Ja tässä kohtaa rupeaa olemaan taikina valmis ja sitten enää nostellaan pienet nokareet sinne muffinsivuokiin ja ruvetaan paistelemaan. Ja nyt me laitetaan sinne muffinsivuokiin niitä taikinoita. On sitä jo vähän aloitellutkin ja tähän on hyvä väline ihan tavallinen ruokalusikka. Eli otat ruokalusikallisen verran sitä taikinaa ja laitat sen sinne vuokaan. Ja näitä vuokia ei kannata nyt ihan täyteen laittaa, koska siellä on sitä leivinjauhetta mukana siellä kuivissa aineissa, niin se on oikeastaan sitä varten, että se vähän kohottaa tätä leipomusta tuolla uunissa sitten. Niin kannattaa aina jättää vähän semmoista kohoamisvaraa niihin. Mulla oli tällä kertaa käytössä 11 muffiinivuokaa, mutta huomaan, että melkein 12 muffiinia tästä tulisi oikein hyvin. Ja tasaan nyt tämän lopun taikinan sitten tänne niihin, missä on ehkä vähän vähemmän taikinaa tällä hetkellä, niin saadaan kaikki käytettyä. Ja näin. Ja nyt me sitten laitetaan uuniin ne paistumaan. Ja uunin kanssa muistetaan olla aina vähän varovaisia, se on kuuma.
kuuma se uuni, että ei polteta sormia tai käsiä siellä uunin kuumissa osissa. Ja paistoaika näillä on kaikkiaan noin ehkä 25 minuuttia, niin nyt voi ottaa sitten sen keittiökellon käteen ja asentaa siihen se sopiva paistoaika. Ja sillä välin kun tuotokset siellä paistuu, niin on hyvä aika siivota keittiö taas kuntoon. Jokainen kokki siivoaa aina jälkensä. Hyvin näyttävät paistuvan ja hieman jo huomataan, että ne kohoaa sieltä vähän sen muotin reunan yläpuolelle. Jäädään vielä hetkeksi odottelemaan valmistumista. Ja vielä kun ne on kuumina, jos haluat niitä vähän koristella, niin sinne voi laittaa hieman juustoa ja sitten vaikka tuollaista paprikaa sinne päälle. Ja ne on vielä tuolla kuumia, niin mä käytän kyllä tämmöisiä pihtejä, että mä saan niitä nostettua vaikka tähän lautaselle, joka nyt ei ihan kaikissa kameroissa näy, mutta kohta sitten näkyy paremmin. Ja tosiaan, jos haluaa koristella, niin kuuman muffinin päälle, jos laittaa vähän juustoraastetta, niin se siihen vielä ottaa kiinni, kun se juusto sulaa sitten. Ja sitten voi laittaa vaikka vähän näitä paprikakuutioita siihen juuston päälle. Tulee vähän väriä vielä tähän pintaan. Ja tässä oli tämänkertainen kokkikerho. Tosi mukavaa, että olit mukana tekemässä mitä maukkaimpia juustokasvismuffiineja. Toivon, että ne maistuvat sinulle ja saat yllätettyä myös perheenjäsenet samalla. Kokkikerhoa voi seurata jatkossakin. Löydät tarkemmat tiedot tuolta osoitteesta, joka näkyy siellä alareunassa. Niin muuta kuin tervetuloa mukaan kokkaamaan.